Ootteks valmiina pelaa Uuna? Joo. Ei. I can't hear you. Joo joo, ne ei oo! Mä otan mun ruoskan kohta essi. Ai vittu, mä sattuu kurkkuun. Okei. Mut joo, se taktiikka on tässä nyt silleen, Erhards, että ei anneta Jooniksen voittaa. Ei tuu ole ongelma. Ui, pelkkiä plus nelosia sä teet. Uu, pelkkiä ykkösiä. Ha! Terve. Jooniksen. Ei joo, se ois mennyt Jooniksille. Santto. No ei mä haluu. Hei Santto. En mä haluu Jooniksille. Jos sä et ois heittänyt tuohon korttiin ja Santto ois haastanut, niin mä oisin kussu. Ja Santto no, saa ne. Kortti. Ja Santto kusi itse sen nilkkään. Oot se tosi. Mä mun taktiikka. Santto ei minnoi plus 40 pois tuolta te alku. Kiitti Arhars. Ei mitään. Ei mitään. Miten toi naurtaa niin paljon? Mä naurut on ihan parhaita. Jep, mä varmaan huomenna tein sen teepannu video. Ei, mä muistan kun mä pelasin siekeä, niin siinä mä vasta verinkin semmoset, voi muna. Mä näin sen video siitä. Mikä se on se Urho Turroporo? Urho Turroporo meemi, kun se huutaa sille sen. Se on Turroporo. Anteeksi, mä sain nimen. Mut Urho Turroporo meemi, missä se huutaa sille sen naapurille siellä. Ja mikä se on se? Niin. Siis, on, miksi se kiusaa? Ai mitä se sanoo? Niin mitä, eikö mitä se huutaa sille? Joo. Hää? Olitko vielä nukkumassa? Mitä? Niin että olitko vielä nukkumassa? En minä mitä mä olin nukkumassa! No sitä mä yskys! Ah, toi pitää olla tämän duppaaksi, mut mä näin sen versio. Paitsi että se ei kysynyt, että olitko nukkumassa. Älä. Vaan se oli joku laittanut siihen, että kukas... Joku oli pistänyt siihen, että kuka siinä netissä on. Mä siihen... Joo, mä näin sen kanssa oli vittu. Kuka siinä netissä on? En oo ollut missä, minä olin netissä! Ärrät, jos sä oot vielä jo hegeen taivuteltua hankkii tän pelin, niin saat multa 10 €. Pitu runkkari. Oho! 10 €? Joo, se saa 10 €, kun taivuttelee hegeen kiittoon Uuno. Jos hänkin haluu yrittää itse sitä, niin mä ostan sille se Uuno. Toi Santon kuva kyllä, mikä tätä pleikässä näyttää tältä diktaattorilla. Siis mut... Se on meikä. Diktaattorin... Sannin diktaan. Kiitti Jooniks! Mun mielestä tätä peliä on paljon helpompi pelaa, kun mä näen Jooniksen oikean naamun. Jooni, mitä se tee? Oot sä vittu tosissas. Hyvä Jooniks. Joo, uploadi. Saisko semmoista isot uploadit tonne? Ei. Sehän vaan 2 korttia. En mä tiedä, mä voidaan... Koska mä homo, eiku... Setkonen. Hyvä kiertä. Siis, aah. Mä raiskaan sut. Rx, käytä se 0, käytä se 7, vaihda se punnan... Hon. No niin hyvä, ota kohtuun. Santulta. Ota multa. Mutta sä oot käy yks kusipä. Jaa. Joo, mut se ei auttanut sä yhtään, kun mulla... Ei! Miksei mun kortit kelpaa? Tossu! Haisee ihan paskalle. Miksei mun kortit kelpaa? Mä voin Santtua, no niin. Ota vaan! Oisitte ottanut Santun kortit. Punainen. Jaa. No niin hyvä. Lyö se! Yes! Okei, Jooniksella ei varmaa oo. No. Oi vittu. Ei. Challenge. God fucking damn it. Oi. 14 vittu. Ne paljon jakaa kortteja. Kossu sai 14 korttia. XD. XD, LST, kyllä nyt ne on. Itse oikeesti on. Karma is a bitch. Pitäkää punainen. Ei, älkää antaka, sillä on punainen 7, älkää antaka sille. Joo, vaihda vaan munkaan. Mulla on pelkkiä sinisiä. Onko? Katsotaan. Voisit ottaa nää takas, jos joku haluis ottaa. Mitäs? En mä pysty. Toi vittu.
Jesus Christ. Pitäkää punaisena. Älä se hengis. Enää tän jälkeen. Mä tykkään siitä, että joku nauraa toiselle heti sen jälkeen karma tulee. Tässä tää peli tietää, tää kuuntelee meitä. Mä en tiedä, jos mun pistää mikki mutelle pian, kun tulee mun ovelle kohta joku. Haija! Haija! Katsotaan onnistusko tää. Goddammit. Sun repii kortteja. Ei haittaa, ei haittaa. Munkin pitää. Onnist... Juoniks... Nyt hetki Juoniks sanoi mulle, että mä nappaan kortteja. Niin karma iski. Ei, ei. Ai Jooniks liikin. Ei, Jooniks. Ja siellä meni hermo. Eikö se piti lopettaa, kun muuten se yks antaa selkeä. No niin, kuvita laittaa Jooniks. No niin, hyvä Jooniks, hyvin veetty. Hyvä, kiitti Jooniks. Nyt mä voin pommittaa Erhardsia, kun se on pommittanut mun. Opo, botti ja Jooniks, niin... Sama asia. Aika sama asia. mun lempi Harry Potter on... Jeetus to fetus. Niin okay. joku nainen on raskaan, sit sanoo, en mä halua tätä. Kiitos, kiitos. No nyt se voi. No. hyvä lopetus tälle matsille. Kiitos, kiitos. Oh, joo. Kiitti peleistä. Ehkä me ei jatketa, vai pelataanko me siihen pisteeseen asti? Mä oon pelannut aina silleen uunoa, että jos on sama numero, niin kuin vaikka 3 tai 2, vaikka 4, niin... Mä oon laittaa niinku... samaan aikaan. Niin. Mm. Niin tässä ei pysty. Tää on ihan joku pitu amatöörihomoporo. Aha, onks sulla kokemusta niistä? No Jope pakotti. Niinku kattomaan vai tekemään? No siis molempia. Ah okei. Okay. No, linkki deskis. Oot sä tosissas? Vielä. Niin sulle vielä. Tää on ihan mahdoton. Mitä? Mä oon takoo... Monta korttia mulla oli? Varmaan 4 varmaan, eikä 3, en mä muista. Niitä vaan tuli. Päivän sana on tänään. Monimuotoinen. Vittu saatana. Aha. Ei, se ei oo päivän sana. Älkää menkö kouluun ja sano, että päivän sana on vittu saatana. Kuuleeko? Mä sain jälkiistuntoa, kun menin sanomaan opettajalle vittu sana. Botti voittaa vielä. Oh. Menit koolauttamaan. Ja tiedätkö mitä, tää ei loppunut vielä. No niin, tän matsin voittaja voitto. Eiku mä tiiä. These are mine. Ei. Oi vittu. Oh no, botilla on uuno. Ah, bitch. Ei panen uuno. Eiku hetkinen. Oh no. Arhalt. Oh no. Goddammit. Jaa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 a
en tiedä paljon mun pitää pätkiä tätä klippiä, mutta me ollaan oikeesti pelattu varmaan puoli tuntia enemmänkin. Mut joo, Hege varmaan tykkäis tästä, että pelattaa suunnan semmoista 40 minuuttia. Ei tää lopu koskaan! Mä voin koskaan enää masturboida, vittu. Mä raiskaan sut, ku sä nukut tänä yönä. 2000 years later. Okei, okay, tää niinku ei ollu yhtään mielenkiintoista se viime 20 minuutin jälkeen. Jaa! Jos toi botti voittaa tän kaiken jälkeen, niin... Äärät, sä oot oikeesti yks kuspää. Siinä sanottu ne botin kortit. Botilla on muuten aika hyvät kortit, tai sillä on aika paljon sinistä. Mutta saa aina kaikki parhaat. Sattuu 22 korttiin. Okei, okay, mutta oikeesti jos toi botti voittaa. Kaiken tän raatamisen jälkeen, juhu. Saatte 30. Sulla on noin paljon kortteja, mitä vittu. 30. 29. Sä oot ois pistänyt vihreän, goddammit.
Jaa! Mitä? Mitä? Siinä Santtu! Ootko sä? Vittu! Tosissas! Oli, mulle tää! En mä edes pysty kattoo näitä kaikkia, kun näitä on niin paljon! Ära, please! Imme nyt oikeesti semmoista pientä ja löysää. Onko tässä sellaista nappulaa, kun murhaa itsesi? Joo, heität ohjaamme ikkunasta. Ei vittu, mä sain taas. Okei, botti voi voittaa tää, koska jos sillä on plus nelonen, niin... Ei saa... hätää! Ota Santtu siitä, voita peli! Voitteksi? Millä mä voitan, kun ei oo oh fuck. Mikä kortti sillä? Challenge! Please! Mä en voi... God damn it. Sillä sininen. Pakko oli nähdä. Keltaista, anna keltaista. Santula. No, anna keltainen. Va! Kiitos. Ei, anna keltainen. Anna tämän punaista. Ei, vau. Sillä... Mikähän värinen mulla on? Keltainen. Onks sulla sitä keltaista? Plus teillä on. Oh no. Oh no. Oh no. Jaa! Ei järjät! Noi, hyvä! Tunnin peliä botille voi. Nostanut. Sulla oli 29 korttia. Mä en pelaa enää, mä liivän. Sulla oli 20 korttia. Eikä sä voinut pistää mitään muuta kuin skippiä. Mä tiedän, että mä itekin vähän pelleilin. Sitten mä yritin antaa Santulle sitä. Okei. Kaiken tämän jälkeen mä pistetään tämän Jooniksen piikkiin. No niin. Jep. Toi on se Jooniksen vika, vitsi. Joo, haistu. Mä menin potemaan tätä tappia. Joo, mäkin menen.